Niin, siellä on valmentaja Manninen alakerrassa. Heti alkuun tähän onnittelut voitosta. Teiltä mielestäni, voisiko sanoa, onko se sitten tyylikästä vai tehokasta, mutta äärettömän upeaa vieras pelaamista. Miten itse näet ton 60 minuuttia? No, me tultiin peliin hyviä. Ensimmäisen erään hyviä. Siinä me oltiin hyviä. Toisessa erässä tiedettiinkin, että Hermes nostaa ja nostikin. Ja teki sitten meidän pelaamisesta vaikeaa ja ne sai aika hyvinkin sitä pelihallintaa ehkä toisessa erässä itselleen. Mutta sitten kolmas erä ehkä vähän sillai pelillisesti tasaisempi ja aika rikkonainen peli. Mutta niin kuin sanoit, niin meiltä hyvää sitkeätä vieraspelaamista ja pystyttiin puolustaa hetkittäin ja sitten ihan jämäkästi, vaikka siellä vähän hukkailtiinkin välillä omia pelaajia, mutta tosi iloinen joukkueen esitykseen ja siihen, että sit, kun vastustaja tulee kovaa päälle ja saa sen niin kuin kaikki tykkää sanoa, että momentumin itselleen, niin sitten me kuitenkin siitä aina löydettiin keinot selviytyä ja sitten kuitenkin vähän löydettiin maalipaikkoja myös meillekin. Juuri näin. Tuossa ehkä silmiinpistävintä teidän pelissä mielestäni oli toi välillä jopa äärettömän tiivis noppafemma siinä Tervon edessä ja sitten todella nopeat, aggressiiviset, suorat vastahyökkäykset. Oliko näihin asioihin painotettu vai tuliko ne niin sanotusti luonnostaan? No nyt kun meidän Kiekko-Vantaan pelaamista, jos ja kun on seurannut läpi kauden, niin me ollaan painotettu tuota puolustuspelaamista elokuusta asti ja pikkuhiljaa siellä rupeaa löytyä elementtejä, millä saattaa silloin tällöin pystyä peli voittamaan. No niin, juuri näin. Otetaan vielä loppuun muutamalla sanalla. Teillä kuitenkin selkeästi varmasti tavoite on tuonne kuuden sakkiin tällä kaudella, niin mitä se vielä tarvii? Jos elokuusta asti on puolustapainto kuntoon, niin jatketaanko sillä vai keksitäänkö vielä uusia painopisteitä? No kyllä se on meidän semmoinen yksi kantava teema, että me ei missään nimessä olla tässä sarjassa se jämäkämmin puolustava joukkue, niin meidän pitää siinä kehittyä edelleen, kun kevät menee eteenpäin, jos halutaan pärjätä ja päästä tässä jonnekin. Et se on yksi semmoinen iso osa-alue, ja sitten se kuitenkin, kun puolustetaan hyvin, niin se heijastelee siihen hyökkäyspelaamiseen, että me lähdetään riston jälkeen oikealta paikoilta hyökkäämään, ja pystytään viisikkona hyökkäämään rakenteellisesti oikein, ja sitten ollaan myös tehokkaita. Mutta totta kai kokonaisuutta kehitetään, mutta kyllä se puolustuspelaaminen on kentän joka osa-alueelle meidän semmoinen, tämän joukkueen semmoinen asia, mitä me ollaan jumpattu päivästä yksi ja tullaan jumppaamaan siihen viimeiseen päivään asti. Ja tänään se näytti hyvältä ja sillä tienattiin se 3 pistettä. Ei muuta kuin onneksi olkoon vielä kerran siitä ja hyvää bussimatkaa teille. Kiitoksia. Tänään Tuukka Poikonen. Tänään ei päästä onnittelemaan voitosta, mutta kysellään hieman mielipiteitä. Mun mielestä toi oli aika erikoinen matsi. Lyö sä toi 60 minuuttia kasaan. Joo, tuntuu, että kaikki pelit on nykyään erikoisia, mutta minusta pelattiin ihan kuitenkin sillä lailla suht hyvin. Ja se maalihinta vaan tällä hetkellä vähän pelistä toiseen vastustajalla on pikkusen halvempi kuin meillä. Joudutaan kova työ tekemään maalin eteen ja sitten niistä paikoista pitäisi olla vielä tehokkaampi. Tietyllä tapaa oltiin pelin päällä kuitenkin mun mielestä. Ja sitten vähän lapsuksia ja semmoisia, mistä sitten vastustaja rokottaa ja se maalin merkitys kuitenkin jääkiekkopelissä on iso ja se oli eilen vähän sitten ehkä tuossa näkyi vähän alussa, että mitä eilen tapahtui, ei ihan oltu sillä lailla, mutta kuitenkin mä olen ihan sillä lailla voi olla tyytyväinen siihen ilmeeseen, mikä tänään oli, että olisi voinut päättyä toisinkin, mutta tänään oli tarina toi. Joo, kyllä se ratkaisu paikoilla, kun kuten sanoit, maalin merkitys, kun sinne pääsee vastustaja iskemään, niin se on monestikin hyvin ratkaisevaa. Tuossa loppukohden sitten alkoi tunteetkin vähän kuumenemaan ja niin edelleen, mutta se nyt on varmasti jo taakse jätettyä. Mitä sanoisit nyt sitten, no sanoit, että jokainen matsi on tällä hetkellä erikoinen, omistiksi paljon tapahtuu, mutta jos tästä nyt mennään eteenpäin, niin mitä sulla on mielessä, mitä nyt pitää, mistä pitää olla huolissaan ja mistä pitää olla tyytyväinen? Tietysti pakisto meillä nyt vähän, siellä on loukkaantumisia ja sitten osalla on ollut vähän se peli ailahtelee, että se on ehkä se, mistä se niin kuin sillä lailla vähän pitää koittaa jotain tehdä, että saadaan sinne sitä tiettyä jämäkkyyttä, varsinkin siihen,
selkeyttä kiekolliseen peliin ja tasaisuutta, että meillä on jätkät tuossa pelannut osa tosi hyvin välillä, mutta sitten on välillä, että semmoinen tietty tasaisuus vähän puuttuu sieltä pakistosta ja nyt sieltä puuttuu vähän taas kokoa ja näköäkin, niin se pitkässä juoksussa näkyy ja ensi viikolla varsinkin, kun tulee kova kolme peliä, niin siinä pitää keksiä ja sitten joka jätkä pitää pystyä pelaamaan lähellä sitä omaa maksimia, mutta ei meillä sillä lailla sitten taas isossa kuvassa, niin on pelattu hyviä pelejä ja se tulos on joskus, mitä se tulokset vaihtelee, mutta se peli ja se ilme isossa kuvassa on se tärkein asia. Juuri näin. Ei kiusata sua tänään enempää. Päästetään tuonne vaihtoehtojen puolelle. Kiitoksia tästä. Kiitos.